Terve Lauri, Ossi Väänänen. Ilo tulla käymään. Ilo tavata sinut. Tuossa on suku, Hinnanmaan suku, ja voi sanoa, että mukuloista alkaa järjestää jääkiekon parissa. Mikä jääkiekossa on ollut se juttu, mistä olet pitänyt? No se, että se on semmoinen miesten peli. Minä pelasin puolustajaa. Ja pojat aina haukkuu mulle, että eihän me mitään mikä ammattilaisjoukkue. Minä sanoin, että kuulkaa pojat, että jos me meinataan pärjätä, niin kyllä meidän on oltava harjoiteltava niin kuin ammattilaiset ja yritettävä ottaa sieltä vaan oppia. Mitä sanot, Lauri, jos kokeillaan, että miten paita mahtuu päälle?